Hei kaikille. Minun nimi on Bharat Savani. Tänään haluan puhua liiketalouden matematiikasta. Valitsen tämän, koska pidän matematiikasta. Matematiikka on tärkeä liiketoiminnassa. Se auttaa yrityksiä tekemään parempia taloudellisia päätöksiä. Asian käsittely. 1. Voitto. Yritysten on vähennettävä kokonaiskustannuksensa kokonaistuloistaan selvittääkseen todellisen voittonsa. 2. Prosenttilaskut. Prosenttilaskuja käytetään alennusten, lainakorkojen ja veromäärien laskemisessa liiketoiminnassa. 3. Budjetointi. Budjetin laatiminen auttaa yrityksiä ja yksilöitä suunnittelemaan tulonsa ja menonsa tehokkaasti, jotta taloudellisia ongelmia voidaan välttää. Lopetus. Liiketalouden matematiikka on perustaito, joka auttaa yksilöitä ja yrityksiä saavuttamaan taloudellista menestystä. Matematiikan käsitteiden ymmärtäminen mahdollistaa yrityksille strategisten päätösten tekemisen ja talouden hallinnan tehokkaasti. Kiitos paljon.